Esperin GPS-paikannin on suunniteltu hoitohenkilökunnan käyttöön. Esperin henkilöturvapalvelu mahdollistaa työntekijöiden reaaliaikaisen paikannuksen ja avun lähettämisen silloin, kun sitä yllättäenkin tarvitaan. Helppokäyttöisestä painikkeesta tehty avunpyyntö avaa puhelinyhteyden Esperin hälytyskeskukseen laitteen paikannustiedoilla. Koulutettu hälytyshenkilökunta arvioi tilanteen ja lähettää tarvittaessa avun paikalle. Esperin henkilöturvapalvelu on suunniteltu erityisesti kotihoidon henkilökunnalle. Ennen paikantimen käyttöönottoa tehdään jokaiselle käyttäjälle henkilökohtainen auttamissuunnitelma. Pidä paikannin helposti saatavilla. Paikantimen voi laittaa esimerkiksi kaulaan roikkumaan tai taskuun piiloon. Vaaran uhatessa paina paikantimen avunpyyntöpainiketta. Hälytyksen tehtyäsi pysy mahdollisuuksien mukaan samassa paikassa tai sen läheisyydessä, jotta paikannus onnistuisi mahdollisimman hyvin. Apua odotellessa muista pysyä rauhallisena.